Ootteko luistellut Ootteko ajanut luistinradalla? No niin, nyt se lähtee. Tästä se lähtee. Mä pahoittelen kaikille, jotka on katsonut näitä mun videoita ja jotka nytkin katsoo, niin sitä, että kuinka huonolaatuisia nämä on, koska mulla ei ole mitään hienoa kameraa. Mä kuvaan näitä mun kännykällä ja olen ladannut ilmaisen editointiohjelman netistä. Siinä syy. Mutta se ei estä luovuutta, eihän. Nyt mennään katsoa, miten eläimet voi. On tullut vähän ongelmia korvien kanssa. Täytyy tehdä tuplapipo. Aurinko näyttäytyi, mutta se on ilmeisesti nyt laskenut jo. Kanat kattelee tuolta ikkunasta, että sieltä se nainen tulee. Se keltasaappainen ja sinitakkinen nainen. Mitä? Ootteko sitä mieltä, että pitäisi ruokaa saada vai? Tullaan. Pohja häämöttää. Huomenna pitää käydä ostamassa lisää kananruokaa. Joo, mun täytyy ilmeisesti tehdä tälle mun kokoon kuhjätölle seinälle jotakin, koska se alkaa luhistua ja nyt kanat on ruvennut syömään tota styroksia. Se täytyy saada pois sieltä. Kai ne pian oppii, ettei se ole syötävä. Jaa sen sieltä pois. Onko munia? Ei ole munia. Silloin kun mä en saanut sitä kananruokaa ostettua ajoissa ja niiden piti syödä leipää muutama päivä, niin se heti vaikutti niiden munimiseen. Ja ehkä tää kylmyyskin. Siitä ehkä huonompia nää tehokanat. Että niihin vaikuttaa se ruoan laatu hirveästi. Että tarkoituksena olisi hankkia maatiaskanoja sitten kun saan taas aikaiseksi, mutta ei silläkään mikään kiire ole. Eläimiä voi käyttää hyödyksi monessa asiassa. Ja voit on hyviä putsaamaan näitä oksia. No, juuri nyt ne syö noin kaikki pikkuoksat tosta. Mutta yleensä ne syö ainakin pajun kuoret ja muutenkin lehtipuitten, oikeastaan kaikkien puitten kuoret. Ja Filo, älä viitti. Ja hei, mene pois. Tämmöstä siitä sitten tulee sitä lopputuloksesta. Ja mä ajattelen, että mä käytän näitä kuorittu puu kestää paljon kauemmin, kun se kuivuu nopeasti, niin se ei rupee mätänee. Mä ajattelin, että mä rupean nyt suunnittelemaan sitä karsinaa sen verran, mitä mä pystyn. Ei. Hiljaa. Filo, sä meet ulos sitten täältä. Sä meet ulos. Sä et osaa olla hiljaa. Eläinsuojelulaki sanoo, että eläimiä ei saa pitää sidottuna kuin väliaikaisesti. Ja te tiedätte, mitä täällä on näiden vuohien kanssa tapahtunut. Ja niitä ei saa pysymään siis yhtään missään. Mä oon joutunut pitämään niitä nyt. Tuossa jonkun aikaa ne pääsee aika hyvin tuossa liikkumaan ja juomaan. Mutta heti kun mä saan tämän
tehtyä, niin sitten niillä on jokaisella oma karsina. Se on suunnitelma. Aika iso osa tämmöistä rakentamishommaa on oikeastaan sitä suunnittelua. Ja jos se suunnittelu menee pieleen, niin aika turha juttu on sitten se rakentaminenkin. Näillä täytyy nyt pärjätä. Mä opin yhdestä, tai olen oppinut tässä viime aikoina, että ehkä muistatte sen kanalan oven rakentamisen, mutta silloin olisi ollut hyvä olla tämmönen, mikä tän nimi on? En mä muista yhtäkkiä, mutta kuitenkin pitää sitä toista päätä kiinni. Jes, nyt aletaan paukuttaa. Hei! No niin, siinä on tämä. Koska tässä on tämmönen. Tien, näettekö? Noin. Ja tuolla on tommonen. Ja nyt olisi tarkoitus kiinnittää tämä tähän ja tämä tähän. Ja sitten tonne alas toinen. Ja vielä muutama tohon ja sitten alkaa punoa. Pitäkää mulle peukkuja. Tää ei ole mitään itsestäänselvyys. Toi tossa on muuten ovi tommoseen säilörehusiiloon. Se säilörehusiilo on tossa ja sen pohja menee tonne tosi matalalle. Et siinäkin on yksi mahdollisuus kyllä eläinten pitämiseen joskus tulevaisuudessa. Sellaisten, jotka kestää kylmää vähän paremmin. Vaikka sikojen. Niin, terve vaan. Paavo, sä voisit vähän siirtyä. Paavo. Tässä tulee sulle aitaus kuule. Paavo, siirry. Joo, siirry vähän. No niin. Siirry vähän. Hei, älä sitä syö! Kiva, kun on tämmönen pikku apuri. Mä kiinnitän nää poikkipuut. Hei, lopeta! Mä kiinnitän nää poikkipuut tälle puolelle aitaa, enkä tälle puolelle. Mikäköhän olisi syynä? No tietysti se, että tää paine on aika kova täällä. Älä työnnä! Eläimet on kovia, jos ei ne yritä hypätä sen aidan yli. No. Niin sitten ne työntää sitä ja venyttää ja lannottaa sitä. Nyt mä joudun paljon pesemään tän takia. Sinne meni. Jotkut on kirjoitellut pakinoita persvakomiehistä. Mustakin on tullut sellainen, tosin ei mies. Ihan kamalaa. Koko ajan joutun varomaan, että joku ei näe mun takamusta tosi tällä kertaa videon välityksellä. Siellä se Paavo jää jo testailemaan sitä. Ilo. Niin. En tiedä, onko kertonut, mutta kun valmistuin
Almanin ammattioppilaitoksesta sain paperit maatalouden perustutkinnosta ja eläintenhoitajan koulutuksesta. Kolmonen oli suurin arvosana, tämä sain kolmosen. Kaikki muut oli kakkosta ja kolmosta, paitsi maatalouden rakentaminen. Kohta loppuu jo päivänvalokin, mutta mä oon oppinut semmosen apua jutun tässä viime aikoina, että ikään tietysti kaikille rakentamisesta jotain tietäville ihan itsestäänselvää. Siihen rakenteeseen pitää laittaa kolmio, niin sitten se pysyy, tai siis sitten se on kestävä. Onko tämmösen laudan? Tehdään siihen joku kolmio. Piti peittää näitä aitoja, koska noin vuohet tunki päänsä jossain vaiheessa tuolta ulos, mutta nyt se ei enää taida mahtua. Niin. Etkö sä enää pääse pihalle? Niin. Voi olla, että pääset kohta sisälle. Ilke. Tuolla on täällä. Toinen oli niin pitkä lauta, tommonen, että mä käytän sen myöhemmin aidan rakentamiseen, mutta ei, tääkin on aivan liian lyhyt. Ehkä tää täytyy jättää johonkin tulevaisuuteen nyt, nimittäin mun täytyy kohta lähteä kotiin. Täytyy jättää se kolmiohomma ja tulevaisuuteen, mutta eli oksat pois. Alkaa olla ilta. Hommat jäi kesken, koska mun olisi pitänyt olla vielä niitä välipuita siihen 2 tai 3. Ja rupesi tulemaan pimeä ja piti tulla kotiin tekemään ruokaa, mutta jatketaan sitä hommaa huomenna. Kyllä siitä varmaan ihan hyvä tulee. Paavon testausta kyllä kauhulla odottaa. Mutta muista käydä tilaamassa. Voit jakaa kaverille ja mut voi myös löytää tuolta Instagramista Karomaalta, muistaakseni yhteen, joo, Karomaalta yhteen kirjoitettuna. Sieltä löytyy kans kuvia ja ilmoituksia kaikenlaista. Moi moi, kiitos kun katsoit!